Bonjour, sä katsot viinisuositus 2.0. Mun nimi on Ilkka Siren ja nyt on aika uuden viinisuostuksen. Tällä hetkellä meikäläinen sijaitsee Ranskassa. Tiedän tämän siksi, että vasemmassa kädessä on croissantti, oikeassa kädessä on pullo roséviiniä ja taustalla on hieno Ranskan Riviera. Tästä päästäänkin legendaariseen viinisuositukseen. Tämä on ensimmäinen klippi koskaan, minkä kuvaan Ranskan maalta, joten tässä tehdään pientä historiaa. Mutta koska Suomessakin kuulemma löytyy vielä kesäkelejä, hellettä on luvattu, niin voisi suositella roséviiniä. Voisi tämmöisen yleisen roséviinisuostuksen heittää. Alkossa löytyy aina kesäisin aika iso valikoima, mutta mä suosittelen, että tällä kertaa menette Etelä-Ranskaan ja valitsette Etelä-Ranskasta minkä tahansa roséviinin ja postatkaa tuon alle puolelle kommentti, mitä tykkäsitte kyseisestä roséviinistä, toimiko minkä ruoan kanssa. Roséviinin kanssa ei kannata olla liian nuukia, sen kanssa voi kokeilla minkä tahansa laisia ruokajuttuja, piknikkiä, veneilyä, ihan mitä vaan. Tärkeintä on, että nauttii sen hyvässä seurassa ja toivottavasti yhtä kauniissa maisemassa kuin tämä. Ei muuta kuin ensi viikkoa seuraavaan viinisuostukseen. Morjens!